Suomen kansa valmistautuu viettämään 22. itsenäisyytensä vuosipäivää entistä suuremmilla toiveilla. Sen isänmaallisen rakennustyön kestäessä, minkä kansamme on itsenäisyytensä aikana suorittanut, on maamme taloudellinen ja henkinen elämä elpynyt ja määrätietoisen toimintansa kautta on Suomi saavuttanut myöskin tunnustetun kansainvälisen aseman. Mutta suurin sisäinen tyydytyksemme on viime aikoina ollut se kasvava kansallinen yhteistunto, mikä kaikkialla on ollut havaittavissa. Sen tähden tuntuu kohtalokkaalta todeta, että kaikesta tästä huolimatta olemme joutuneet sittenkin itsenäisyyspäiväämme viettämään olosuhteissa, joka järkyttää kaikkien mieliä. Me olemme tahtomattamme ilman omaa syytämme joutuneet itäisen naapurimme Neuvostoliiton hyökkäyksen kohteeksi. Kaikukoon tänä itsenäisyyspäivämme päivänämme kaikkialla maassamme entistä voimakkaampana kansallemme tuttu 400 vuotta vanha Lutherin virsi Jumala ompi linnamme. Jumala ompi linnamme ja vahva turva aivan on miekkamme ja kilpemme. Talvisota on suomalaisen sisun kollektiivinen sankaritarina. Kovassa pakkasessa miehet korvasivat kaikki varusteiden muonituksen, aseistuksen ja joukkojen ammottavat puutteet pelkällä yhdellä kaiken ylittävällä sisullaan, hellittämättömyydellään, armottomuudellaan. Kuulemme korvissamme vieläkin maagisia taistelupaikkojen nimiä, jotka palauttavat mielimme kerralla kaiken. Summa, Taipale, Vuosalmi, Kollaa. Mielimme palautuvat kuvat miehistä, jotka makasivat lumikuopissaan pelkkiä havuja suojanaan, vuorokausia valvoen ja vain jäistä vanikkaa purren. He makasivat kuopassaan päälle tunkeutuvia panssarihirviöitä vastassa. He työnsivät halkoja telaketjujen väliin. Pärskäyttivät polttopulloja kiehuvan kuumien hirviöiden keulapanssareille. He kestivät raskaita marsseja syvällä tiettömässä korvessa, umpihangessa, tulipalopakkasessa. Kokonaisen päivän. Kaksi päivää. Kolme päivää. Kokonaisen viikon. Voimien uupuessa he purivat hammasta, ottivat avukseen tuon ihmeaineen, suomalaisen sisun, ja se vei perille. Vaikka kaikki muu oli hukassa.